Sain kyllä kompaa kakapapua nyt. Et. Nolla. Sä sun täytyy antaa ne mulle. Miks? Häh? En mä tii. Anna! Mä annan sulle ehkä yhden. Hei, onks sulla kakapapu? On. Hyvä. Hyvä, mä sanoin, että mä otin kakapapu. Sen takia mä sanoin sulle, että älä teepä mua vielä. No ethän sanonut, kun sä sanoit, että ei me munaa. No just joo, meni vähän överiks tos juttus niinku. Ihan pikkasen niinku hei. Niinku hei. Sä oot överiks mennä. Niinku hei. Niinku hei. Sä oot överiks mennä. Kes niinku hei. Niinku hei. Jani, sä oot överiks mennä. Niinku hei. Niinku hei. Niin muuten on. Oli hiljaa. Niin muuten on. Niin muuten on. Niinku hei. Mä tapaan tähän hetkellä nyt kuule lehmää täällä. Mitä sä kehtaat, jos sulla on tommonen pieni lehmäskin? Lehmä. Mut mä oonkin sienilehmä, en noimali lehmä. Ei tappaa, ei kun tappaaks kumpikaan, kun siis lagaaks kumpikaan, kummallakaan hirveesti. No, ei mulla ainakaan äsken, mutta äsken mä tapoin sen lehmän, mä en saanut siitä mitään. Mulla nyt vaan lagaa silleen, koska tää lataa tätä maata vielä, mutta... No mennään mä, ei lataa, ei lagaa mulla, ei lagaa. Se ei lataa sulla. Ei mulla lagaa siis ihan, niin kuin ei lagaa. Niin 5 sekunnin päästä. Niin lagaa. Lagaa. Ossu saatana. Hei, täällä on lampaa, että me tulkaa raiskaa. Joo. Vittu. Hei just. 2 villaa. No niin, mulla on sänky. Mulla on sänky periaatteessa. Joo. Mä muuten aloin kuvaa sitten jo. What? Aloin mäky. Joo. Jokerin ruokaa ja... Ossu. Niin Jani, mä en nähnyt sun... Tätä niin... Lagaaks sulla? No ei se kai hirveesti haittaa. Se pikkulagi. Ossu, kuule. Ossu. Vielä 1 villa, niin kaikki on hyvin. No. Siitä tuolla kaukana on toi viidakko, niin et joo. Niin. Mulla vähän toi lakaa toi viidakko silleen, mut ja mun muut. Mutta sanokaa numeroa 1-10. 5. Vaan sitten Janin. Näyttää 14. Teylikomentti, missä on kissu, vaapula, vissu, neljä. Ei kun vittu, mitä mä teen? 14. YKK, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä teen veden päälle mun talo. Ok. Mä teen niinku ilmaa. Jaa. Kuulostaa jännältä. Niin kuulostaa. En oo ennen tehnyt semmoista. Mä oon tehnyt joskus jo, jotenkuten tein juu. Talot. Joo. Nyt kiveä tarvitsee. Kiveä. Vai ku tässä, oisko tässä lähellä jossain luola? Tuolla... Ois kiva jos ois. Varmaan. Mä menettiin luoliin. Haluutsä hakun? Mulla on jo hakku. Ok, no mulla on kans kiveä se hakku nyt. No me menettiin luoliin, jos löytyis rautaa ja hiiltä ja... Okei. Timantteja, no joo. Ei ehkä vielä timantteja. Niin no ei ehkä kumminkaan vielä timantteja. Mä kehän siväli vähän puuta tässä. Tai onks tää, mäkin tuun seikkaa sinne luoliin, se voi olla ihan kivaa. No kun mä en tiedä, onks tää luoliin. Mä tiedän, mutta mennään kumminkin kattoo. Siellä voi olla hiiltä jossain. Ja niin voiks se olla jossain siinä spammin lähellä, kun voidaan TP sinne vaan summan. Kyllä se vaimaa voi olla. No. Joo, no niin. Kiitos. Tää on muuten kuepitsoihin pikkusen hei. Otas tänne, mä näen ne kyllä. Täällä on laavaa. Onko? On. Ja ei toi ei joo, kerran vaan. Kano joo. Hei, mä haluan tehdä täys nuolia. Kuole. Mitä vitsi? No niin. Mulla on vähän lakaa tää. Tässä on tämmönen lakaamisalue taas. Oho. Mitä vitsi? Jahas.
Mun täytyy tehdä miekka tai ihan liian ärsyttävää nyrkeillä hakkakanoa. Hei, jos sä pääset, jos sä näet kanoja, niin tapaan ne ja anna mulle ne sulat. Mä haluun tehdä nuolia ja... Ok. Ei, tuolla on toi villake. Mä näen villaken siis. Joo. Mä näen, katso jos niillä olisi jotain hyviä... Jos marketilla olisi jotain hyvää kamaa myynnissä halvalla. Joo. Mä siivelin kiipeä tänne vuoden ylös. Jaa. Aijaa, mä näenkin sut siellä. Sitten luolat olis vaan se, mitä mä haluaisin. Niin. Annetaanko muuten toisillemme jotkut työteet, joku farmari ja ruoanhankkija ja... Käy mulle. Minettäjä ja sniputtaja. Mä oon sanonut sen heti jo, että mä oon aika huono poemari sitten. Suojatti. Tai siis semmonen, että joka hakkaa monsuja. Et... Joo. Kyllä mulle käy. Et annetaan toisillemme vaan... Mietin, mä oon voinut olla farmari. Okei, hyvä. Mä mietin, että mä oisin voinut olla farmari, koska mulla on 26 siementä, mutta... Tai sä voit olla farmari, mä annan sulle näitä siemeniä sit. Mäkin annan sulle ihan näitä siemeniä, mulla on 2 siementä. Ei vittu, täällähän... Täällä... Täällä villakessa on ihan pikkasen tätä vehnää. Onko? Mä kerään nää ja... Teen meille leipää ja... Ja tässä on ainakin heti yksi asia, tätä, että me hyödyttiin villagesta. Kyllä. Saadaan leipää. Ei, oisko täällä, jes, tuolla on tommonen, mä voin olla minettä jo. No, sä oot farmari ja minettä. Niin justi, ja et sä voi kahta juttu olla. Tai siis sovitaan, että voi olla 2, mutta saa olla myös samojakin. Mutta. Siis kunhan olis niinku... No Jani on... Mä löysin hiiltä. Ja minettä. Onko hyvä? Mä mietin, mitä mä voisin olla. No mä mietin sitä sitten myöhemmin, mikä mä voin olla, kun nyt on vaan tärkeetä niin tehdä taloja. Niin on. Selviytyä ensimmäinen yö ja tätä rataa. Niin. Minessä on just kiva just se juttu. Ai selviytyminen. Niin, mä tykkään siitä. Ai sorry villager, mun ei nyt. Mitäs sä myyt? 5 maragdia. Oh my fucking god! Mitä? 6 maragdia rengasharniskan kypärään. Ui vitsi. Se on se harniska, mitä sä et saa muuten kuin kreatinossa. No. Hitto, no. Nyt mä haluun 6 markkaa. Vähän hyvä, no todellakin. 12 kirjaa smaragdiin, 1 smaragdi redstoneen. No mä menen katto, kun täällä on tää blacksmith-talo, niin täällä on tää boksi. Joo. Rautainen rintapanssari, rautahousut, rautainen rintapanssari, rautaharkko ja rautamiekka. Nice. Haluuksi jompikumpi teistä rautaa sen body armor? Joo, mä voin ottaa vaikka. Jotenkin arvon jossain kohtaa, kumpi sen saa. Joo. 7 smaragdia kultaisen. Hei, mä näen luolan täältä ylhäältä. Oikeesti, mä teepen sen mut sinne. Oikeestaan en mä etsi täältä jostain syystä. Okei, okay, no mä kumminkin pysyn. Ui vitsi, tää on monta luolaa, hei. Ei kuka mun lyö? Eiku, oh, mulla ei oo yhtään yökaa. Hei, löyty luola. Mä kuolen yökaa, hei. Kuolen nälkää. Oh my fucking god! Oh my god! Hei. Mob spawneri. Ei vitsi, hei. TP mut sinne nopeesti ankkaa, koska mä kuolen nälkää. Mä haluan saada mun kamat. Mulla on hyvää kamaa. TP... Mä annan sulle ruokaa. Joo, TP nopeesti. Jes, kiitos. Noniin. Mä heitän tähän ruokaa. Give me food. Siinä oli pokka. Kiitos. Hitto, just kun mä olin hyvässä paikassa, niin... No... Eikö sun mielestä sitten mob spawneri on hyvä? No on se, mutta mä täykotin vaan, että se oli hyvä paikka. Mä näin kaikki ne luolat sieltä just hyvin. Joo. Mob spawneri on nyt mun. Täytyy tutkia. Sä voit mennä seikkailemaan, mitä marketilla löytyy. Joo, mä Elikkä villagen siellä. Joo, mitä... joo, mä tällä hetkellä tutkin näitä taloja täällä vähän.
Tutkisit nämä kaikki jo vai? Ai niin, täällä on kirjahylliä. Mä haluun noin kirjahyllyt myöhempään käyttöön. Hei, just kun mä... Vittu. Mä haluun nää. Mä haluun nää. Et saa. Vittu, anna mulle. Mä tapan sut. Okei, mä annan. Vittu, älä jaksa! Mene. Mulle no. Kirjat. Sinä. Muuten kuten jotkut teistä tietää, mä oon meistä paras rakentaa, niin jos mä voisin olla joku arkkitehti. Ihan sama. Alkaa tulla mä paistan vähän pihveä meille, jos kukaan haluu siis. Joo. Mä voisin olla arkkitehti ja sit mä voisin olla meidän joku, no mikä se on, kokki. Okay. Etpä tee meille ruuat ja jotain syystä. Mä voisin olla joku... Koppaneri on? Mä voisin olla vaikka itse joku tutkija tai joku semmonen niinku, silleen voi niinku käydä kaikkia, kattoo kaikissa paikoissa. Silleen. Joo. Etsii luolia ja semmoista. Missä se mopsi on? Ai tossa, no ne. Hitto mulle jos... Missä päin sä oot Olli? Tän hetkellä sen blacksmithin tossa paikassa. No Venäjä, mä tuun sinne. Mä tarvin sulta hiiltä tosi paljon. Okei. Okay. Tai no. Mä tarvin sulta ainakin pari. Näin tälleen mä jain noi hiilet. Koska mä tarviin soihtuja, et mä saan... No mulla on vaan kaksi hiiltä enää, et... No niin. No mä annan... Mä tarviin nää soihdut. Tähän näin. Tää. Tässä näin hiiltä. Aijaa, mä saan kaikki. Ei, ootit se vaan ite. Mä otin jo kaksi. Aijaa, no ne muistavasti. Sä saat sun. Thank you. Hei moi, miksi sä oot täällä? Ai mitä, kuka hä? Joo, ne. Mäkin huomasin se äsken. On vaan. No joo. Sun pitää ottaa... Chompei. Vittu tapassa. En mä haluu. Ei mulla sun muuten miakkaakaan, et en mulla tappasta. No mennään vaan aloittaa se mobspawneri, paska. Follow me, my friends. Follow me. Okei. Okay. Tää teeks sitten jo. Mä. No Jani H on ainakin jossain persoissa. Mä teen nopeen miakan. Ja rauhas. Zombispawneri. Tässä tuhottu sen nopee. Yeah. Haluais kukaan kivimiakan? Ei kiitos. Ruutia, okay. Vehnää, lankaa. Mennään 4 ruutia, 1 lanka. 6 vehnää kai, 1 ämpäri. Kakaopähkinöitä. Eiku juttuja siis. Nice. Mä otin jo kaiken. Okay. Vois ottaa tota, tai mä tiedän, ei tota most-juttua tarvii. Mä otan vähän tätä kiveä täältä, jos ketään ei haittaa. Joo, ota vaan. Mä vaan mietin, että sitä ei kai tarvii. Nää, mä kumminkin otan... Mä voidaan käyttää yö täällä villakessa ihan hyvin. Täällä niin voidaan. Vittu, mä kuolen. Oh, mun meni rikki toi. Hei. Mulla oli joku, minne mä halusin mennä. Hei, hämähäkki, anna lankaa. Give me some of that shit. No ei sitten. Hämähäkki saat. Yksi, mä tarvin vielä yhden langan. Ei mä saisin tehtyä sen ihmeen... Sen jousipyssyn. Ei, kun mä tappaa. Mä tuun auttaa. Ei! Langan siltä. Siinä, sait sen ne. Onhan mulla olikin jo 5 lankaa. Jahas. Hei, onks teillä villaa? Mulla on 3. Jani, onks sulla kuinka paljon? Mulla olisi yksi villa antaa. Jaa.